Tarkastellaanpa vielä hieman lähemmin, mitä tuli mukana. Tietenkin tuli tarroja, tämmöisiä Div Arduino-tarroja, joilla voi ilmaista omaa erinomaisuutta ja sitä, kuinka paljon rakastaa avointa lähdekoodia ja sen semmoisia asioita. Sitten tuli pieni teksti, läpyskä, jossa kerrotaan, että kiitos, että tuet Arduinoa. Ja kerrotaan muutama sana, mikä Arduino on. Arduino on avoimen lähdekoodin elektroniikka- ja prototyyppausalusta. Tarkoitettu taiteilijoille, suunnittelijoille, keksijöille sekä muille vastaaville hypiöille. Tässä lukee, että kiitosta valitsit Arduinon. Tämä tuote on kokonaan tehty Italiassa ja myös koottu ja testattu Italiassa. Ja haluamme painottaa, että nykyään globalisoidussa maailmassa se, että saa asioita halvalla, tarkoittaa yleensä sitä, että jengille ei makseta kunnon fyrkkaa, mutta Arduino-tyypit, Arduinon rakentajat saa kunnon palkan ja työskentelee turvallisessa ympäristössä. Lisäksi tässä sanotaan, että tuote on valmistettu 0 hiilijalanjäljellä. Se lukee myös täällä läpyskän takana. Täällä vaikka kamera tarkentaa. ROHS Compliant Zero Carbon Footprint Impatto Zero. Tämä on ihanaa. Ja sitten elektroniikan tärkein ominaisuus, eli hajutesti. Tuoksuu tuoreelta, puhtaalta, herkunsalta elektroniikalta. Mukavaa. Hienon näköinen ja todella hyvän hajunen elektroninen härpäke. Hieno homma.